Kiitos, hyvää huomenta kaikille. Olen Pekka Kahri ja toimin tietojohtajan THL:ssä ja tietopalvelutosaston kautta sitten kansallisen tietotuotannon osalta niin vedän sitä kokonaisuutta. Ja tänään puhun tästä niin isosta näkymästä, mitä kansalliseen tietotuotantoon liittyy ja minkälaisia kehityssuuntia. Ja meidän näkökulmahan on tietenkin siis se digitalisaation puoli, joka tarkoittaa siis palvelujärjestelmästä, palveluista, väestön terveydestä ja hyvinvoinnista kerättäviä tietoja, joita sitten käytetään tilastointiin, tiedolla johtamiseen, arviointiin ja muuhun. Eli siis digitalisaation osalta tänään rajoitutaan tähän teemaan, ei puhuta laajasti koko siitä kentästä. Kuitenkin se konteksti, mikä meillä on, on tietysti muuttuva sote-palvelut ja palvelujärjestelmä, jossa nyt sote-uudistuksen ja muidenkin kehityskulkujen kautta niin asiakaskeskeisyys ja uudenlaiset sähköiset ja monikanavaiset palvelut ovat se suunta, johon ollaan voimakkaasti menossa. Ja sitä kautta erilaisessa toiminnassa ehkä se nykyinen tapa, jossa ammattilaiset ja terveydenhuollon organisaatiot tuntuu olevan siinä toiminnan keskiössä, niin siirrytään aivan aidosti asiakaskeskeisempään palvelujärjestelmään, jossa silloin ammattilaiset asiakkaasta ja potilaasta käytössä oleva tieto, joko ammattilaisten järjestelmistä tai ihmisen itsensä tallentama tieto, ja erilaiset tietovarannot, algoritmit ja muut tulevat yhdistymään tämän asiakkaan tarpeen, joko palvelutarpeen tai hoidon tueksi. Ja tähän sitten liittyy myös sitten merkittävää muutosta siihen, että kuinka koko palvelujärjestelmästä ja palvelun tarpeesta väestön terveydestä ja hyvinvoinnista tarvitsee kerätä tietoa tulevaisuudessa. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen rooli ja nimenomaan strategian kulmakivet tässä kokonaisuudessa on se, että me olemme se taho, joka on sitoutunut keräämään, tuottamaan ja tarjoamaan luotettavaa ja tutkimukseen perustuvaa tietoa siitä, että miten väestön terveys ja hyvinvointi, palvelutarpeet sekä sosiaali- ja terveyspalvelujen toiminta oikeasti tapahtuu. Nimenomaan luotettavaa tietoa, nimenomaan siihen semmoisen, joka ponnistaa tutkimuksesta kaikenlaista itseään asiantuntijaksi tai osaavaksi tietäväksi tahoa, löytyy varsinkin somesta näinä päivänä, mutta THL on se taho, joka on sitoutunut nimenomaan luotettavaa tietoa päätöksenteon tueksi. Ja päätöksentekoahan tehdään eri tasoilla. Päätöksentekijöinä me ei ainoastaan nähdä sitä, mitä tehdään valtakunnan politiikassa tai tulevissa maakunnissa tai nykyisissä sote-palvelujen järjestämistahoissa, vaan päätöksiä tehdään myös ammattilaisten toimessa ihan palveluihin liittyen. Palvelujen tuottajat tekee niitä ja asiakkaat itse tekevät päätöksiä. Ihmiset tulevat itse tekemään päätöksiä, valitsemaan minkälaisia ratkaisuja oman terveyden, hyvinvointinsa tai muun osalta tekevät. Ja tätä kautta niin me olemme näihin kaikkiin nimenomaan sitä tietopohjaa ja luotettavaa tietoa sitoutuneet keräämään ja tuottamaan myös jatkossa. Sitten on hyvä muistaa, kun sote-palveluista puhutaan paljon ja sote-uudistus on jatkuvasti tapetilla, että se tietopohja, mitä tarvitaan, ei ole ainoastaan se, mitä palveluissa on, mitä palveluja käytetään, ja ne asiakkaat, jotka tarvitsevat ja käyttävät palveluja. Aivan yhtä tärkeää on tietää se, että mikä on väestön, terveyden ja hyvinvoinnin tämänhetkinen tila myös niiden osalta, jotka eivät käytä palveluja. Palvelujen tarpeita saattaa olla myös niiden joukossa, jotka eivät käytä palveluja, ja toisaalta saattaa olla sellaisia riskitekijöitä tai muita, jotka eivät tällä hetkellä vielä edellytä palvelujen käyttöä, mutta mahdollisesti tulevaisuudessa tuovat palvelutarvetta, ja jos tämmöisiin riskitekijöihin voidaan ennalta vaikuttaa luotettavan tiedon avulla, niin silloin palveluihin kohdistuvaa painetta voidaan tietysti luonnollisesti vähentää. Eli meidän näkökulmamme on laaja, ei ainoastaan palveluista kerättävä tieto, vaikka meidän fokuksemme tänään on aika paljon siinä, että mitä sosiaali- ja terveyspalveluista voidaan tietoa jatkossa kerätä, niin myös sitten sairauksista, niiden tekijöistä ja niihin vaikuttavista asioista, kuinka niihin voidaan vaikuttaa, ja väestön terveydestä, toimintakyvystä ja hyvinvoinnista yleensä. Toinen meidän strategiamme kulmakivi on se, että ne tietovarannot, joita THL kerää,
viranomais- ja seuranta-asemansa ansiosta, niin mahdollisimman laajasti avaamme niitä myös muiden osapuolien käyttöön. Tietysti valtaosa tiedosta, jota THL kertyy, on arkaluonteista henkilötietoa, mutta THL ei ole ainoa monopoli, joka tätä tietoa voi hyödyntää. Me olemme sitoutuneet siihen, että kansallista tietopohjaa ja siihen liittyviä tietovarantoja avataan tutkimukseen, kehittämiseen ja ohjaukseen tavoilla, jotka huolehtivat yksilön ja kansalaisen tietosuojasta ja sitä kautta myös löytävät luottamuksen, että kun kerätään tämmöisiä laajoja, rikkaita, arkaluonteisia tietovarantoja, niiden käyttö on hyvin hallussa ja hyvin kontrolloitua. Ja sitten tietysti sote-uudistukseen, isoon kansalliseen reformiin, me olemme sitoutuneet tukemaan sitä asiantuntijatyöllä. Valmistaudumme jatkuvasti siihen uuteen tehtäväämme, joka on merkittävä maakuntien arviointi, kuinka maakunnat tulevat suoriutumaan omasta palvelujen järjestämistehtävästään. Ja THL on siinä annettu iso rooli arvioida, kuinka tämä suoriutuminen on tapahtunut. Nämä on meillä muitakin strategisia kulmakiviä, mutta tietotuotantoon liittyen nämä ovat ne tärkeimmät. Olemme tehneet muutama vuosi sitten strategian uudistamisen yhteydessä uudistumislupauksia. THL haluaa uudistua ja meidän fokuksemme on se, että uudistumme sitä varten, mitä meidän asiakkaamme ja kumppanimme tarvitsevat. Ja toisaalta myös otamme näitä omia mittavia tietovarantojamme tehokäyttöön siten, että niiden potentiaali, joka on osin ollut hyödyntämättä, niin voidaan täysimääräisesti ottaa käyttöön. Keskeinen asia sitten, kun keräämme ja puhumme palvelujärjestelmästä, kerättävästä tiedosta ennen kaikkea, mutta myös muusta tiedosta on se, että eri puolilta tehty kerättävä tieto on riittävässä määrin yhteen toimivaa ja yhteen sopivaa. THL on ihan valtakunnallinen asema siinä, että yhteen toimivuutta varmistamme. Ja muistan vain, että yhteen toimivuutta täytyy huolehtia monilla eri tasoilla. Se, että meillä on IT-infrastruktuuria, niitä käsittelevät sovellukset yhteen toimivia teknisellä tasolla, ei vielä riitä, mikäli tieto semanttisesti tai se palveluprosessi, jota tämä kerättävä tieto kuvaa, ovat hyvin erilaisia. Eli meidän täytyy myös huolehtia siitä, että tämä palveluprosesseissa ja siellä kertyvän tiedon käsitteet, luokitukset ja nimikkeistöt ovat riittävän yhdenmukaisia. Ja sitten vielä se ylätason, että lainsäädäntö eri osiltaan ja ne toimintatavat ja sopimukset, joita toimijat tekevät, ovat riittävän yhteensopivia tai ymmärretään niiden yhteiset periaatteet riittävästi, jotta voidaan sitten luottaa siihen, että eri tavoilla kerätty tieto kuvaa riittävässä määrin samankaltaisia ilmiöitä, joista on tehdä niistä oikeita johtopäätöksiä. Ja näihin kaikkiin on olemassa tietysti valtakunnallisia työkaluja, joita käytetään eri tasoilla. Tämä on monelle ehkä tuttu, mutta halusin vain tuoda tämän tässä kohtaa myös esille, että yhteen toimivuus on yksi perusedellytys, joka on siellä palvelujen digitalisoinnissa ylipäätään, mutta yhtä lailla tärkeää myös, kun puhumme tästä sosiaali- ja terveydenhuollon tietojohtamisesta ja siihen liittyvästä kokonaisuudesta. No nyt me ollaan tilanteessa, jossa paitsi sote-uudistus on meneillään, niin meillä on myös tämä potilas- ja asiakastiedon käsittelyyn liittyvä lainsäädäntö on isossa muutoksessa. Monta erilaista asiaa näihin vaikuttaa. Ja ihan vaan käsitteellisestä selkeydestä niin tuon asian, joka on varmaan kaikille jossain määrin tuttu, mutta kun puhumme henkilötiedoista, joita sosiaali- ja terveyspalveluissa potilas- ja asiakastietoja kerätään, niin puhutaan ensisijaisesta käytöstä, joka on tietysti se, mikä on sen asiakkaan asiaa tai sen potilaan hoitoa varten tehty käyttötarkoitus. Ja sitten on toissijainen käyttö, mikä on se muu, mihin näitä samoja tietoja voidaan käyttää, esimerkiksi tilastointiin, tietojohtamiseen, viranomaisohjaukseen, tutkimukseen, kehittämiseen ja innovaatioihin. Tämä on periaatteessa hyvin niin kuin selkeä, mutta aika usein näistä asioista puhutaan jollain tapaa ristiin. Ehkä keskeinen asia siinä, että toissijaisessa käytössä aina se periaate on, että silloin vaikka ne ovat yksilötason tietoja, niin siellä se kiinnostuksen kohde ei ole se yksilö. Siellä ei katsota, että mikä on Matti Meikäläisen tiedot, vaan tilastollisen käsittelyn kautta haetaan niitä yhteyksiä ja ymmärrystä siitä, että mistä palveluissa tai näissä ilmiöissä on kyse.
Tämän vuoksi se käsittely tapahtuu pääasiassa tilastollisin menetelmin säännönmukaisesti ilman niitä suoria tunnisteita, eli nimet, henkilötunnukset ja muut suorat tunnisteet korvataan tämmöisillä pseudotunnisteilla. Kun taas ensisijaisessa käytössä tietysti, kun asiakas kävelee vastaanotolle tai hänen asiansa pitää hoitaa, niin silloinhan puhutaan sitä oikeasta evaketolasta, joka tulee paikalle ja hänen tietojaan silloin käsitellään. Mutta näiden lainsäädäntö on tietysti jossain määrin erilaista ja molemmat ovat muutoksessa. Kaikkia arkaluonteisten tai ylipäätään henkilötietojen käsittelyähän tulee määrittelemään yhtenäinen EU-tason lainsäädäntö, joka on siis EU-tietosuoja-asetus. Tulee voimaan sellaisenaan sovellettavaa lainsäädäntöä toukokuussa tänä vuonna. Tässä on tämä slangihauskuus on se, että kun puhutaan EU-lainsäädännössä asetuksesta, niin se on se kaikista vahvin. Suomessahan se asetus on se, niin kuin, mitä valtioneuvosto tai ministeriöt voi antaa, mutta asetus EU-kielessä on se kaikista vahvin sellaisenaan sovellettava lainsäädäntö. Kun sitten taas direktiivit, joita on aikaisemmin henkilötietoihin liittyen ollut, niin direktiivit on niitä, joita sitten itse asiassa sovelletaan sitten, että säädetään kansallinen laki. Mutta EU-tietosuoja-asetus on sellaisenaan sovellettava lainsäädäntö, ja sitä ainoastaan sitten jossain määrin tarkennetaan kansallisella lainsäädännöllä niiltä osin, missä asetukseen on jätetty liikkumavaraa. Ensisijaiseen potilas- ja asiakastietojen käsittelyyn on valmisteilla asiakastietolain päivitys, eli siis laki asiakastietojen sähköisestä käsittelystä, joka tietysti myös määrittelee esimerkiksi kantapalvelujen lainsäädäntöpohjan. Tämä on ollut pitkään valmisteilla ja siellä nyt on näillä näkymin annetaan hallituksen esitys eduskunnalle tämän kevään aikana, jolloin se myös on sitten käsittelyssä tässä kevään aikana ja tulee voimaan sitten tämän vuoden kuluessa. Siellähän keskeinen asia tulee olemaan se, että kuinka sosiaali- ja terveydenhuollon asiakastietojen rekisterinpitäjyys ja rekisterirakenne tullaan säätelemään. Ja myös se, että kuinka potilaan itsensä tallentamia terveystietoja voidaan käyttää sitten palvelujen ja sen asiakkaan asian hoitamisessa. Ja onko asiakkaalla minkälainen mahdollisuus jakaa tietojaan sähköisesti eteenpäin. Sitten on eduskuntakäsittelyssä parhaillaan laki sote-tietojen toissijaisesta käytöstä, ja tähän liittyy merkittävä paketti myös THL koskevan lainsäädännön uudistamista. Tästä on hallituksen esitys olemassa, ja tulee vaiheittain voimaan toivottavasti tämän vuoden aikana. Eduskuntakäsittely on siinä vaiheessa, että valiokunnat sitä eduskunnan palatessa työhön jatkavat käsittelyä, ja kevään aikana toivottavasti laki on sitten käsitelty ja menee eteenpäin. Ja sitten tietysti soteen liittyvät järjestämislait ja muut, joissa on myös asiakastietojen käsittelyyn. Esimerkiksi siellä säädetään maakunnan rekisterin pitäjyydestä ja siellä säädetään niistä yleisistä velvoitteista, joita julkisrahoitteisten sosiaali- ja terveyspalvelujen tuottajien tiedon luovutus säännöksiä on. Ja tämä on nyt iso paketti, joka on meneillään, ja nyt kun puhutaan paljon itse asiassa vain sotesta usein, niin tässä on ehkä se huomio on se, että nyt vaikka sotelle tapahtuisi mitä, niin siis potilas- ja asiakastietojen ja tähän tietojohtamisen regulaatioon on joka tapauksessa tulee itse asiassa monenlaisia muutoksia ja uudistuksia, jotka vie meidän valtakunnallista tietojohtamisen kokonaisuutta tiettyyn suuntaan. Jos katsotaan sote-tietojen toissijaisen käytön lainsäädäntöä, niin sen enempää menemättä lain yksityiskohtiin, niin siinä on ajatuksena on tämmöinen sateenvarjo mahdollistava lainsäädäntö, jossa hyvin erilaisia käyttäjäryhmiä ja hyvin erilaisia käyttötarkoituksia kootaan yhden lainsäädännön alle. Ja sitä kautta niin paitsi tämä sosiaali- ja terveyspalvelujen seurantaan ja tilastointiin liittyvät asiat, niin myös se tutkimukseen, kehittämiseen, innovaatiotoimintaan, valvontaan, viranomaistoimintaan liittyvä tietojen käsittely, niin tulee tämän saman lainsäädännön piirissä. Ja erityisesti
tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoimintaan liittyen. Siellä säädetään tämmöistä yhden luukun periaatteesta, että kun tarvitaan sosiaali- ja terveydenhuoltoon liittyviä tietoja esimerkiksi tutkimuskäyttöön, ja niitä käytetään yhdessä jotenkin muiden rekisteritietojen kanssa, niin tähän syntyy tämmöinen palveleva viranomainen, joka pystyy nykyistä huomattavasti vähemmällä byrokratialla käsittelemään ja muodostamaan semmoisia tietoaineistoja tutkijoiden ja kehittäjien ja innovaatiotoimintaa tekevien käyttöön kuin paljon paremmin ja joustavammin kuin nykyään. Ja siinä idea on se, että tulee toimivaltainen viranomainen, tämmöinen lupaviranomainen, joka pystyy nämä luvat myöntämään yhdeltä luukulta. Ja sitten tietoturvasta ja tietosuojasta huolehditaan niin, että arkaluonteisten tietojen käsittely ohjataan ainoastaan tämmöisiin tietoturvallisiin käsittelyympäristöihin. Eli tietoja ei sillä tavalla varsinaisesti luovuteta, vaan annetaan niihin käyttöoikeus ja tarvittavia tilastotyökaluja sitten, joilla näitä tietoja voidaan sitten pöyhiä. No nyt sitten oman puheenvuoron lopuksi niin muutama näkymä siihen, että mitä tämä kaikki vaikuttaa nyt sitten Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ja tietojärjestelmätoimittajien yhteistyölle. Ja tietysti tässä on se tärkeä osapuoli, on ne palveluja tuottavat tahot, jotka ovat tietojärjestelmien käyttäjiä. Ja tämä sisältöhän on itse asiassa näille esityksille on jotakuinkin sama, mitä me olemme palveluntuottajien kanssa käyneet läpi. Mutta johtopäätös siinä on, että tässä on etenemässä määrätietoisesti vaiheittain kohti tämmöistä kansallisesti kattavaa sosiaali- ja terveyspalveluja koskevaa tietojohtamisen kokonaisuutta, jossa kaikki sote-palvelutuotanto tulee vaiheittain kansallisen tietotuotannon piiriin. Tällä hetkellähän meillä on kohtuullisen suuria katvealueita sille, miten sosiaali- ja terveyspalveluista kerätään kansallista tietoa. Julkinen terveydenhuolto on kohtuullisen kattavasti, mutta sosiaalihuollossa on paljon aukkoja, ja sitten yksityisesti tuotettujen palvelujen puolella on melko isoja aukkoja. Tähän liittyy monta perusasiaa. Palveluntuottajien tulee jatkossa kaikkien rekisteröityä lupa- ja valvontaviranomaisille. Tämä on tietysti jo tähän saakka koskenut yksityisiä palveluntuottajia, mutta tästä tulee yksi yhtenäinen tapa, ja sitä kautta syntyy kansallista tietotuotantoa. Kantapalveluihin liittyminen on pitkään jo ollut liikkeellä, ja se laajenee ja koko ajan etenee. THL:n hoitoilmoitusjärjestelmä kokonaisuuteen, kaikki palveluntuottajat tulee vaiheittain mukaan. Ja sitten kansalaisille tehtäviä palveluja kootaan systemaattisesti nyt Väestörekisterikeskuksen rakentamaan ja ylläpitämään suomi.fi-palveluihin, joissa tulee olemaan sitten ne verkkopalvelukanavat kansalaisille hyödyntää myös erilaista tietoa. Ja tämä kaikki tapahtuu tässä sote-uudistuksen rinnalla tai riippumatta siitä, ja sitä kautta niin meidän valtakunnallinen tietotuotanto tulee huomattavasti laajemmaksi. Ja nyt perusasiahan meillä on se, ja perusviesti on se, että tämä ei ole ainoastaan se, että viranomainen jostain velvoittaa ja sen jälkeen on musta aukko, vaan THL on strategiansa mukaisesti sitoutunut siihen, että me edistämme laajaa hyödyntämistä sitten tälle arvokkaalle ja kattavalle tietovarannolle, jota tätä kautta valtakuntaan syntyy. Me tietysti teemme tätä sote-tietopohjaan, kansallisen indikaattorikehitykseen ja erilaisiin verkkopalveluihin kehittämistoimenpiteitä. Ja ollaan myös sitoutuneita siihen, että tämä tietotuotanto tulee enenevästi näkyväksi erilaisille tiedon hyödyntäjille. Ei ainoastaan THL itselleen, vaan myös niille maksajille tulevaisuudessa ennen kaikkea tietysti. Maakunnat järjestämisroolissaan, ministeriöt, mutta myös valvonta, palveluntuottajat, jotka palveluita asiakkailleen tuottavat kansalaisille ja erilaisille kehittäjä- ja tutkimusyhteisöille myös käytettäväksi. Ja sitten tämmöisenä ihan kansallisena viranomaistoimintana, joka on uutta, niin mikäli näihin tarvitaan käyttölupia tai muita, niin tulee tosiaan tämä yhden luukun periaate, jonka rakentamisessa THL on myös aktiivisesti mukana. Samalla tietysti haluamme huolehtia siitä, että tämä yhteentoimivuus ja luotettavuus säilyy, mikäli me saamme
roskaa sisään, on hirvittävän vaikeaa täyttää sitä meidän perusmissiota, eli tehdä tutkimukseen perustuvaa luotettavaa tietoa erilaisen päätöksenteon tueksi, jolloin tiedon keruissa yhtenäistäminen, tiedonkeruukanavien kehittäminen myös siten, että tiedonantovelvollisien tai niiden, jotka tuottavat tietoa, niin kuormitus olisi mahdollisimman kohtuullinen. Ja siten, että kertakirjaamisen periaatteeseen päästäisiin enemmän, eli kun syntyy potilaan hoidossa tai asiakkaan asian käsittelyssä joka tapauksessa tietoa, jota kirjataan tai kirjautuu järjestelmiin, niin sitä samaa tietoa sellaisenaan voitaisiin käyttää näihin toissijaisiin käyttötarkoituksiin, eli tilastointiin, tietojohtamiseen, tutkimuksiin ja niin edelleen. Ja sitten meillä on iso periaatteellinen lainsäädännöllinenkin muutos tulossa, joka mahdollistaa nyt, että kantapalveluihin kertyviä tietoja voitaisiin jollain tapaa käyttää näiden tiedonkeruiden tietolähteenä, jolloin on mahdollista se, että merkittävä osa niistä tiedoista, joita kansalliseen tietopohjaan kerätään tai kertyvät, niin niitä ei tarvitse erikseen palvelun tuotannosta kerätä, vaan niitä voidaan ainakin osin suoraan kantapalveluista ottaa käyttöön. Tämä on pitkä ja hitaasti etenevä kehityspolku, mutta kuitenkin suunta on selkeästi sinne. Tällaisella johdannolla tähän päivään ylätason kehityksestä omalta osaltani, ja nyt mennään pikkasen enemmän ohjelmassa sitten yksityiskohtiin, ja mä annan mikrofonin takaisin Eevalle. Kiitos Pekka, olisiko jollakin vielä joku aivan polttava kysymys, nyt on mahdollisuus vielä siihen. Jollei, niin katsotaan sitten asiaa eteenpäin.